Tulehduskipulääkkeitä käytetään paljon sekä resepti- että itsehoitolääkkeenä. Ei liene yllätys, että tulehduskipulääkkeet kuuluvat suomalaisten eniten käyttämiin lääkkeisiin. Mutta ovatko ne sitten kuitenkaan niin turvallisia? Ja miksi sen yhden ibuprofeenireseptin uusiminen ei ole niin yksinkertaista? Tällä videolla käsitellään tulehduskipulääkkeiden haittoja sekä yhteisvaikutuksia muiden lääkkeiden kanssa. Nyt korvat hörölle. Parasetamoli ei ole tulehduskipulääke. Tulehduskipulääkkeiden haluttu vaikutus on tulehdusvälittäjäaineita muodostavien syklo-oksygenaasi-entsyymien estäminen. Voit huokaista syvään. Emme pureudu tähän sanahirviöön sen syvemmin. Muun muassa kipu ja kuume ovat seurausta tulehdusvälittäjäaineiden muodostumisesta. Tulehdusvälittäjäaineita on aina myös terveen ihmisen kehossa. Monilla tulehdusvälittäjäaineilla onkin runsaasti positiivisia tehtäviä elimistössä. Osa tulehdusvälittäjäaineista suojaa munuaisia lisäämällä munuaisten verenkiertoa. Tulehduskipulääkkeiden käyttö voikin johtaa äkilliseen munuaisvaurioon. Sen riski lisääntyy, jos munuaisten toiminta on jo edeltävästi heikentynyt, kuten esimerkiksi munuaisten vajaatoiminnassa tai iäkkäillä, tai munuaisten verenkierto vähenee, kuten esimerkiksi kuivumassa. Ruoansulatuskanavan pinnalla on limakerros, joka suojaa limakalvoa mahassa vallitsevilta varsin happamilta olosuhteilta ja ruoansulatusentsyymeiltä. Tulehdusvälittäjäaineet vahvistavat tuota mahan ja pohjukaissuolen limakerrosta ja lisäävät suoliston limakalvon verenkiertoa. Tulehduskipulääkkeiden käyttö heikentää limakerrosta ja voi pahimmillaan johtaa ruoansulatuskanavan haavaumiin ja verenvuotoihin. Haavauma voi olla myös pitkään salakavalasti oireeton. Mitä useampia muita mahahaavan riskitekijöitä henkilöltä löytyy, sen suurempi on riski. Tulehduskipulääkkeet voivat myös pahentaa tulehduksellista suolistosairautta. Tulehdusvälittäjäaineet säätelevät veren hyytymisjärjestelmän tasapainoa. Jotta asia ei olisi niin yksinkertainen, tulehduskipulääkkeet voivat lisätä sekä vuodon että tukoksen riskiä. Erityisesti ne koksibisanaan päättyvät tulehduskipulääkkeet altistavat tukoksille ja ovat vasta-aiheisia valtimotauteja sairastaville. Valtimotauteja ovat sepelvaltimotauti, ääreisvaltimosairaus ja aivoverisuonisairaus. Kaikki tulehduskipulääkkeet lisäävät akuutin sydäninfarktin riskiä. Lisäksi ne lisäävät sydämen vajatoiminnan vaikeutumisen riskiä sekä heikentävät monien sydän- ja verenpainelääkkeiden tehoa. Viimeisellä raskauskolmanneksella tulehduskipulääkkeet ovat vasta-aiheisia. Sikiön sydämestä lähtee eräs verisuonien muodostama oikoreitti, jonka kautta happi kulkee sikiön kehoon. Tulehdusvälittäjäaineet pitävät tätä reittiä auki. Tulehduskipulääkkeiden käyttö viimeisen raskauskolmanneksen aikana voi johtaa tämän oikoreitin aikaiseen sulkeutumiseen ja pahimmillaan sikiön kuolemaan. Tulehduskipulääkkeiden ja muiden lääkkeiden yhteisvaikutukset voi karkeasti yksinkertaistaa kahteen yhteisvaikutukseen: vuotoriskin lisääntyminen tai käytössä olevan lääkkeen tehon heikentyminen tai voimistuminen. Tulehduskipulääkkeiden käyttöön on kiinnitettävä erityistä huomiota, jos käytössä on joku muu veren hyytymiseen vaikuttava lääke tai esimerkiksi litium. Tähän loppuun voikin sitten iloisesti todeta, oikein käytettynä tulehduskipulääkkeet ovat turvallisia ja tehokkaita kipulääkkeitä. Herää kysymys, milloin ja miten käytän niitä turvallisesti? Hyödyt ja haitat pohtien, satunnaisesti, pienimmällä tehokkaalla annoksella, yksilöllisesti. Miksi lääkäri siis hylkäsi tulehduskipulääkereseptin tai vaihtoi sen pienempään pakettiin tai annosvahvuuteen? Suojatakseen sinua haitoilta.